Joo, mä puhun, meidän piti tulla Helenan vaimoni kanssa yhdessä kertomaan tai puhumaan tämä asia. Ja Helena tuli niin kova flunssa, että mun pitää nyt klaarata ihan itsekseni. Ja meillä oli oikeastaan tämä ensimmäinen pointti, että meidän mielestä taiteilijat voisi olla enemmän mukana suunnittelemassa niin kuin kaupunkitilaa monellakin eri tavalla. Ja noin erilaisissa työryhmissä arkkitehtien ja ympäristösuunnittelijoiden kanssa ja viheralueen suunnittelijoiden kanssa. Ja se meidän, niin kuin, meidän idea olisi, kun me työskennellään valolla, molemmat valolla ja varjolla, niin tämän mun esityksen teemana olisi, että miten niin kuin valon kanssa voitaisiin luoda uutta kaupunkitilaa ja uudenlaisia tiloja kaupunkiin. Varsinkin Suomessa tämä mun mielestä täällä Pohjolassa tämä olisi aika ilmeistä, kun meillä on niin paljon pimeyttä. Ja sitten valollahan voi tietysti niin kuin monella tavalla luoda tilaa, että esimerkiksi kaupunki, mä tiedän, että Helsingillä on esimerkiksi tämmöinen valokaava, että on suunniteltu, miten kaupunki on valaistu eri puolilta. Se on varmaan aika sellainen keskeneräinen prosessi. Mutta just niin, että jossain kohti kaupunkia valoa voisi olla vähemmän, jossain enemmän, jossain voisi olla jopa värillistä valoa. Ja sillä tavalla se tavallaan tekisi myös kaupunki, niin kuin, rytmittäisi kaupunkiin niin kuin monella eri tavalla. Mä painan taas väärää nappia. Ei, joo. Sitten mä näytän nyt tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä näistä meidän suunnitelmista ja joistain töistä, mitä on toteutettu. Tämä ensimmäinen teos on tämmöinen suunnitelma Vaasan sisäsatamaan, tämmöinen ideakilpailu. Ja me oltiin mukana tämmöisten arkkitehtien kuin Käpy ja Simo Paavilaisen kanssa tekemässä tätä suunnitelmaa. Ja ideana oli siis suunnitella aika iso alue Vaasan yliopisto ja sisäsataman niin kuin siihen rantaan. Ja taas väärä nappi. Jännittää niin paljon. Ei. Nyt. Joo. No nämä arkkitehdit suunnitteli tämmöisen siltarakennelman, silta kautta ravintola rakennuksen, joka yhdistää nämä kaksi pohjoisen ja eteläisen niin kuin osan sitä. Ja ne pyysi meitä niin kuin tavallaan visualisoimaan sen koko rakennuksen, että miltä se niin kuin tulisi näyttämään ulospäin. Ja meidän idea oli tällainen, että nyt mä menen ihan tarkoituksella taaksepäin, että me tehtäisiin niin kuin kaksikerroksille lasilevylle päällystettäisiin nämä kaikki rakenteet. Ja niihin silkkipainotekniikalla painettaisiin tämmöinen puuaihe. Ja se puuaihe tulee oikeastaan, me napattiin se sieltä Vaasan kaupungista. Että siellä on semmoisia aika hienoja boulevardeja ja otettiin, niinku, ja tämä nimi, tämä valopulevardi tulee myös siitä, että otettiin se puuaihe sieltä keskusta ja tuotiin se tähän niinku meren päälle. Ja tämä valo, miten myös tuo niinku ravintolaosuus, mikä on tuo iso korkeatolppa, niin oltaisiin päällystetty samalla tekniikalla. Ja valonta liittyy tietysti sillä, että tuossa edellisessä kuvassa niin päiväsaikaan, niin valo tulee tämän rakenteen läpi ja luo varjoja tähän siltaan. Ja sitten illalla se teos näyttäisi täältä, kun se olisi myös niin valaistu sisältäpäin. Eli niin koko rakennus olisi niin tavallaan iso tämmöinen valotaideteos. Ja jokaisessa näissä hommassa voisi niin kuin painottaa sitä, että meitä kiinnostaa kauheasti niin kuin tänne yhteistyö ja tehdä niin kuin töitä niin kuin isoissa tiimeissä just arkkitehtien ja suunnittelijoiden kanssa. Ja taiteilla olisi siihen niin kuin mun mielestä paljonkin sanottavaa. Tämä seuraava teos on semmoinen teos, kun Helena kutsuttiin Statens Konstruoidetin puolesta tuonne Hamstaatin kaupunkiin, Ruotsiin, ja niillä oli semmoinen idea, että yhdistää myös niin kuin arkkitehti ja kuvataiteilija suunnittelemaan sen niin kuin kaupungin osan niin kuin valaistusta. Ja tämä on nyt tämmöinen
pikahomma. Helena olisi ehkä osannut kertoa enemmän tästä, mutta he suunnittelivat tämän sen Vesa Honkosen, arkkitehti Vesa Honkosen kanssa tämmöisen valokaavan, että miten se alue niin kuin valaistaisi. Siinä oli kolme siltaa ja sitten niitä rakennuksia, jotka ympäröi tuota jokea ja tuota, myös niin kuin kasvillisuutta. Ja just, että miten niin kuin valaistuksen kautta saataisiin uusi ilme sille. Tämä ei mun käsittääkseni toteutunut ikinä. Ne voitti sen kilpailun, mutta se ei toteutunut. Edellishommaakaan ei ole toteutettu. Me ei voitettu sitä kilpailua, kun Tommi voitti sen, mutta ei sitäkään toteutettu. Mun käsittääkseni nyt ei voittanut edosta. Joo, ja sitten tämä on tämmöinen yksi ideakas, mikä meillä on ollut aika pitkään ja mielessä tämmöinen niin kuin puiston valaistussuunnitelma. Ja me ollaan nyt, työstetään sitä oikeastaan koko ajan. Ja meillä on tämmöinen ajatus, että tämä on nyt tehty semmoisen, mä en tiedä miltä se näyttäisi kauasta, aika surkea laatuinen kuva, mutta Googlesta napattu Tähtitorninmäestä tämmöinen kartta ja sen päälle tehty tällainen suunnitelma. Ja siinä on oikeastaan viisi tämmöistä eri osaa. Et yksi on niin kuin toi, että valaistaan niitä rakennuksia, mitä siinä on, sitten valaistaan noita polkuja, missä kävellään, valaistaan niitä penkkejä, sitten siellä on semmoisia valaisevia varjoja, ja mikä vielä? Puusto. Ja se meidän ajatus oli se, että esimerkiksi puiden tämä nyt kuvastaisi puiden ja sen rakennuksen valaisemista, niin että käytettäisiin LED-tekniikkaa, mikä säästää sähköä ja sitä on helppo ohjata. Eli että olisi tämä niin kuin interaktiivinen valosuunnitelma. Ja se valo niin kuin olisi ammuttu tällä epäsuorasti niin kuin puiden kautta ja rakennusten kautta siihen tilaan. Ja sitten tähän polkujen valaisemiseen meillä oli se idea, että sensorien avulla, niin kuin silloin kun siellä valot syttyy ainoastaan silloin, kun ihminen liikkuu siellä. Se voisi olla joku semmoinen alaslaskettu perusvalaistus, mutta silloin kun siinä tulee ihmisiä ja liikettä, niin silloin ne nostaa ne valotasot. Eli se niin kuin olisi tällainen interaktiivinen. Silloin kun on paljon liikettä, puistossa on paljon valoa, ja sitten kun on vähän liikettä, niin valot laskee alas. Ja sama idea toimii sitten näissä penkeissä, että penkit olisi ehkä valaistu vaikka alhaalta päin, että silloin kun se penkki on aktiivinen, niin se valaistuu. Et tavallaan siis myös ulospäin niin kuin kauemmas katsottuna se näyttäisi sellaiselta liikkuvalta valoteokselta, mikä siis ihmisten liikkeestä tulee aktiiviseksi. Tämä kuva nyt kuvastaisi, jos minä nyt oikein, tavallaan sitä puiden valaistusta epäsuorasti ja niitä polkuja. Ja sitten tämä viimeinen kuva olisi, että me niin kuin ammuttaisiin myös semmoisia niin kuin valaisevia varjoja. Että käännettäisiin tavallaan niin kuin tämän varjon idea väärinpäin, että varjo onkin valoa. Joo. Ja tässä on tämmöinen yksi, toi on siis sellainen suunnitelma, mitä me tyrkytetään tällä hetkellä eteenpäin. Yksi tämmöinen teos, mikä me saatiin toteuttaa, että arkkitehti Pia Ilosen kanssa tuonne Arabian rantaan, on tämmöinen julkisivuvalaistus sinne Pia Ilosen suunnittelemaan loft-taloon. Siinä on niin kuin viides eri kerroksessa on ledeillä valaistu nämä luhtikäytävän kaiteet. Ja siinä just toteutuu tämä idea, että silloin kun ihminen tulee ulos asunnosta, niin se kaide syttyy ja hitaasti kauniisti valaisee sen luhtikäytävän. Ja ulospäin se näyttäytyy niin kuin ikään kuin semmoisena isona valoteoksena. Et silloin kun talous liikutaan paljon, niin on paljon on aktiivista. Ja silloin kun liikutaan vähän, niin silloin se tietokoneohjelma lyö semmoisen hitaan kauniin aaltomaisen liikkeen tuohon julkisivuun. Ja tuossa on vielä sisältä kuva siitä, että miten ne valot on tehty. Varsinkin lapset on kuulemma tykännyt hirveästi juosta kilpaa noiden valojen kanssa. Mä oon kyllä nopea nyt. Sitten mä näytän tämmöisen teoksen vielä, kun mä tein Jyväskylän viime vuonna. Jyväskylä on niin kuin lunttaan valon kaupunki. Se on tämmöinen valon kaupunkitapahtuma. Se on joka vuotinen tapahtuma. Ja ne tekee sinne kaupunkiin aina niin kuin pysyviä ja tilapäisiä valoteoksia. Mä tein tämmöisen varjoteoksen sitten. Kolme. Yes. Niin
varjoteoksen aika keskellä Jyväskylä ihan sen kirkkopuiston viereen tyhjälle tontille, missä on parkkipaikka, niin mä projisoin tämmöisen isolta mallikuvitteellisesta rakenteesta nimeltään. Tämä on siis liikkuva iso varjoteos. Ja mitä mä kuulin kommentteja, niin se niin kuin, ensinnäkin tietysti se merkkaa sen tilanne eri tavalla siinä kaupungissa, mutta myös se, että se niin kuin, ihmiset on kokenut tuon parkkipaikan niin kuin pelottavaksi, koska se on niin pimeä, niin tämä niin kuin, tuon seinän kautta antaa myös tosi paljon valoa tuohon tilaan ja toimii myös niin kuin sillä tavalla niin kuin tämän tilan valaistuksena. Et näissä kaikissa hommissa me ollaan niin kuin yritetty yhdistää niin kuin sen, niin kuin, toiminnallinen ja taiteellinen valaistus. Kiitos. Onko kysyttävää? Tämä on hieno, kun sä lopetit ajoissa, niin nyt mä ehdin kysyä kans kysymyksiä. No, ajattelee, että kun hurjia duuneja teillä on ollut silleen niin kuin dramaattisia jotenkin tällaisia miten onko se niin, että toi yhteistyösuunnittelu esimerkiksi arkkitehdin kanssa, niin tuppaako se jotenkin laimentamaan dramaattisuutta, vai onko tämä ihan ovatko siihen johtaneet muut syyt? En sano, että nämä olivat laimeita, mutta ne eivät ole sillä lailla niin kuin pelottavia. Tai... Joo. Kyllä se enemmän johtuu muut syyt. Et musta tuntuu, että esimerkiksi niin kuin, mitä nyt olen itse tehnyt valotöitä ja niin kuin, mitä olen näyttänyt museoissa, niin se, ne on ollut enemmän henkilökohtaisia enemmän niin kuin vielä yrittänyt luoda semmoista tunnelmaa, niin kuin enemmän dramaattista tunnelmaa siellä tilaa. Kyllä niin kuin, kun julkisia töitä julkisten teosten kanssa tekee, niin musta tuntuu, että se on vähän riski, jos lähtee niin kuin liian paljon tykittämään niin sanotusti. Onko jollakulla joku kysymys? Mulla on kysymys. Miten se on, tästä on puhuttu tosi pitkään, taiteilijat on tosi kauan halunnut tehdä yhteistyötä arkkitehtien kanssa. Te olette päässeet tekemään arkkitehtien kanssa. Niin mikä se on, että miksi se on niin vaikeaa tai mistä se mättää, että sitä ei tehdä enemmän? En mä tiedä, ehkä siinä on aika paljon sellaista ennakkoluuloja, kun ei niinku... Musta tuntuu, että esimerkiksi toi projekti, kun me Pia Ilosen kanssa tehtiin, niin... Että jos saa aikaan semmoisen luottamuksen ja tällä, minkä mä koin, että mikä siinä projektissa oli, niin sitten se niinku homma lähtee helposti liikkeelle ja tulee paljon helpommaksi. Et mä luulen, että se oli semmoinen molemminpuolinen luottamus, että ei niinku... Että esimerkiksi arkkitehdit pelkää, että me tullaan pilaamaan niiden hienoja suunnitelmia, niin ehkä se on yksi juttu. Niin, että se on ihan totta tavallaan, että arkkitehdeillä saattaa olla sellainen pelko. No kyllä mä luulen, että se saattaa olla ihan totta. Joo, Jaakko Niemelä, kiitos. Kiitos.